Susi Ladies aloitti heti kesäkuun alussa treenit, kun päästiin treenaamaan. Minkälaista teillä oli ensimmäisen päivän meno täällä Pasilassa? No oli kyllä kova meno ja ehkä sellaista enemmänkin totuttelua tähän alkuun, kun kaikilla varmaan ollut vähän erilaista treenaamista nyt. Niin aloitettiin silleen vähän rauhallisemmin, mutta kuitenkin vähän silleen kontaktijuttuja tälleen, mutta oli hauskaa. Koripallokausi päättyi tietysti syystä tänä vuonna hieman liian aikaisin, niin mitäkäs sinä ja joukkuekaverit on pystynyt pitämään kuntoa ja niin tuntumaan palloon viimeisten kuukausien aikana päällä? No aika lailla niin kuin itse on pitänyt harjoitella, että valmentajilta ollaan just saatu ohjeita ja sellaisia vähän, että viikko-ohjelmia, että mitä pitää tehdä tälleen, mutta kyllä se on niin kuin ulkona heitellessä ja sitten sellaista kuntopiiriä ja lenkkiä juostessa, niin se on mennyt. Niin, ja sä oot nyt päästään vanhempien seniorinaisten runkoon tai pelitreeniryhmään mukaan tällä kesällä, niin minkälaiset fiilikset sulla on tästä näin? No, että oli tosi niin kuin kiva yllätys, että totta kai jännitti ja näin, mutta on tosi hienoa pelaa niin kokeneiden pelaajien kanssa. Tälleen, että odotan innolla kyllä näitä lopputreenejä. Ja tietysti kesä on nyt aikaa treenailla ja valmistautuu johonkin tulevaan tässä näin, niin mitä sä luulet, että joukkue tässä seuraat pari kuukautta tekee näiden Open Gym-treenien yhteydessä? No varmaan enemmänkin nyt tämä alku mennään silleen sellaista omaa niin kuin omia taitoja kehittää tälleen, että saa nähdä sitten loppukesästä, että varmaan enemmän sellaisia joukkojuttuja silloin. Ja vielä, mitäs noi, teillä nyt kovin monta vanhaa pelaajaa tässä ryhmässä on, niin mitäs nuo kokeneet pelaajat on ottanut sut vastaan täällä näin? No hyvin on ottanut, että vaikka vähän jännitti, niin kyllä ne on niin kuin tullut puhumaan, että tuntui tosi kivalta tulla, että otettiin hyvin mukaan.